No varmasti voi ajatella, että ensimmäinen kohokohta on se, että syntyi voimisteluseuro. Ja sitten tietysti syntyi svullia, tullia ja myöskin sitten voimistelujaosto sinne svulliin ja syntyi vanha voimisteluliitto. Tietysti tämä svolin syntyminen aikoinaan on minusta huippukohta, koska se niin kuin avasi sitä voimistelua laajemmin ja sai naiset silloin, useimmiten naiset, tekemään niin kuin yhdessä voimistelu eteen. Niin kuin, silloin kun en vielä tuntenut toisen puolen toimintoja, niin siellä oli tämä tämmöinen uskollisuuden kilta. Mä ajattelin, Herran Jumala, mikä tämä tämmöinen uskollisuuden kilta on, että tällainenkin vielä. Mutta sitten kun siihenkin tutustui siihen näin, niin oppi ymmärtämään sen arvokkaan työn, mitä ne tekee ja sen semmoisen niin kuin sen yhteisöllisyyden ja sitten sen, kuinka ne pitää huolen toinen toisistaan ja kuinka virkeätä väkeä se oli. Huippukohta on tietysti uusi liitto. Et se on musta niin kuin historiallisesti ajatellen niin verrattavissa sinne, kun ensimmäinen 1800-luvun niin kuin tapahtumiin. Se mikä tuli myöskin sitten tämän uuden voimistoliiton aikana, niin mä olin silloin siellä varapuheenjohtajana 10 vuotta, niin mä kävin aika paljon näissä vanhoissa Snellin seuroissa naisten näissä näin, niin kyllä olin täysin niin kuin, suorastaan liikuttunut siitä innosta, millä siellä niin kuin ylläpidetään sitä voimistelun. Okei, se on niin kuin, se on pieni ryhmä, joka on tehnyt pitkään ja toinen pieni ryhmä ja ne muodostaa yhdessä sen seuran, mutta siellä se näki sen yhteisöllisyyden justiis. Minulle on huippukohta se, että uusi liitto on 15 vuotta vanha, vai paljonko se on? Taitaa olla kohta 15 vuotta vanha ja että se elää ja voi hyvin. Se on minulle henkilökohtaisesti huippuasia, kohokohta, ja uskon, että arvostamme sitä vuosien päästä vielä enemmän. No kun alusta alkaen minusta tämä järjestelmä perustui siihen, että oli tämmöisiä suurtapahtumia, ja niiden ideana oli se, että voimistelutaito kehittyisi, ja sitten tavallaan se tietoisuus leviäisi laajemmalle, kun tämmöisiä tapahtumia on. Ja niitä oli sitten sieltä vuosi ensimmäisistä kisoista asti niitä on tapahtunut ja sitten vähitellen ne on laajentunut sitten ihan kansainvälisiin tapahtumiin, että ne on niitä suolaa, niin suola tälle lajille ja se motivaattori, että sulla on joku tavoite ja sä siihen harjoittelet ja sä pääset sinne mukaan ja koet sen yhdessä toisten kanssa. Minusta siinä se koko idea on. Ja sitten kun vielä ajattelee, että kuinka moni suomalainen on päässyt sellaisiin paikkoihin, jotka ehkä ei koskaan muuten olisi päässytkään. Että siellä aina hyödynnetään se kisamatka myöskin sillä lailla, että nähdään uusia asioita ja koetaan uusia asioita. Että siinä ohessa saa paljon muutakin kuin sen pelkän voimistelukokemuksen yhdessä. Ne oli kyllä voimistelijalle tärkeitä paikkoja, nämä suurkisat. Ja siellä paitsi se, että siis se ensimmäinen kokemus näistä, jolloin siis koko valtavat kentät, 3000-4000 ihmistä mukana, niin se antoi semmoisen niin kuin voimantunnon, että mä kuulun tohon joukkoon ja mä olen tässä näiden satojen ja tuhansien ihmisten joukossa samanlaisia ohjelmia tekemässä, samanlaista voimistelemassa kuin nekin. Että kyllä se antoi niin kuin uskoa tulevaisuuteen ja se antoi uskoa siihen, mitä itse on sillä hetkellä. Tietää, että mä pärjäisin tuolla joukossa ja niin kuin noin muutkin. Zürich, 82. Raija Riikkala, Suomen lippu. Siellä me ollaan yhtenä osana minä tekemässä lippua, joka liehuu. Kansa huutaa, kansa taputtaa seisten siellä. Oli upeeta olla suomalainen.
se on ihmeellistä. Se on ihmeellinen se tunne tuolla, että on harjoiteltu ja mulla oli oma ryhmä siellä kanssa. Siellä oli kovat karsinnat ja sen takia se varmaan menikin niin mielettömän hyvin. Sitten tultikin Helsinkiin 2015 ja siinä on sitten taas jo kohokohtaa siitäkin, että Helsinki sai sen. Se on ensimmäinen kohokohta. Hyvin järjestetty, niin kuin huomasitte, joka puolella luki, että kaikki pelasi ja että se oli niin kuin suksee. Ja sitten vielä minulle käy niin, että pääsin tämmöiseen markkinointifilmiin melkein päätähdeksi. Se pyöri siellä koko aika ja mä sain varsinkin lapsilta niin hirveästi ulkolaisilta lapsilta niin tuomaan mulle kaikkia ja huomiota. Ja sitten me tuolla metrovaunussa tanssittiin yhdessä, kun tultiin metrolla kotiin. Joku suomalainen on sanonut, että parasta kansainvälistä rauhantyötä on tämä. Kyllä mä edelleenkin näen sillä tavalla, että se puoli on tässä voimistelussa kuitenkin se kaikkein tärkein asia. Eli kyllä me rakastetaan näitä mitallisteja, mutta se, että kansa liikkuu, niin sillä on paljon suurempi merkitys.